Vous avez vu, les cymbales sont en train de faire depuis le début. On est toi. Yashmali. Il bouge vraiment bien. Ja hyvin!
Hyvä. Tappi. No niin, perä. Varo, tulee nopea! Ui! Hyvä! Ale! Hei, keskustelu! Katalaan! Joku maali, hei! Ja Viitola Tän myöre det va? Rauha. Painetta! Iholle! Painetta oikeastaan! Painetta! Tää on oikee peli. Sieltä! Rikko tää! Yritä soita. Okei, no joku yritti soita mulle äsken. Hyvä. Joo, nyt on se finaali, se on hyvin keskellä, kun se loppuu. Pois pallo! No, me hävittiin se ensimmäinen peli. Taka tulee! Nyt on Helsinki-Tampere peli. Siitä! Mut joo, mä lähden etuneen tässä vaiheessa. Nyt on joku tämmönen meille jäljellä. Rauhaa! Nautta tonne. Yksi vielä jaksaa! Yksi jaksaa! Nähdään se meille eka. Joo menee! Uutta putkea ottaa! Kehus? Paina! Rope! Kätkät se ei pitkä. Jaanas blokkaa! Paine! Hyvä Neljä.
Hyvä Manchester! Halli on! Painetta! Painetta! Next goal. Etevo. Poiskaa! Oikea suunta! Hyvä! Roope sinistä! Tämä on pelkin sortin, mutta saa rasit siitä, kun saa rasit. Halli! Oh, okay.